Puhutaan seuraavaksi sitten suhdannevaihtelusta ja myöskin suhdanteiden yhteydestä työttömyyteen. Ja käytän myöskin sitten tilaisuutta hieman puhuakseni ekonometriasta. Eli tietenkin suhdannevaihtelu ja suhdanteiden yhteys työttömyyteen on hyvinkin keskeisiä tämmöisiä makrotaloustieteen kysymyksiä. No, otetaan tuossa heti alkuun tämmöinen nytten. Me puhuttiin aikaisemmin tästä bruttokansantuotteesta, kuinka sitä mitattiin, ja edellisellä videolla myöskin miten inflaatiota mitataan. Niin tällä kalvolla on nyt sitten esitettynä Suomen reaalisen BKT per capita -kehitys. Eli tässä tosiaan tämä bruttokansantuote on suhteutettuna väkilukuun, eli kuinka paljon per henkilö, eli tässä väestön muutokset on huomioitu. Ja sen lisäksi siitä nimellisestä bruttokansantuotteesta on myöskin otettu tämä inflaatiovaikutus huomioon, eli inflaatiokorjauksen myötä puhutaan reaalisesta bruttokansantuotteesta. Eli tässä nyt tämä kasvava käyrä ei joudu siitä, että hintataso olisi noussut, vaan tässä nimenomaan pyritään kuvaamaan tätä hintojen noususta puhdistettua reaalista bruttokansantuotetta per henkilö. Ja nähdään, että tämä aikasarja lähtee tuolta 1970-luvun puolivälistä liikkeelle. Nähdään, että täällä oli tämmöistä kasvua, mutta myöskin täällä tulee tämmöisiä kuoppia tässä tai tämmöisiä käyrä välillä laskee, ei pelkästään nouse. Ja tässä oikeastaan ei ihan tuo 1970-luvun öljykriisin vaikutuksesta tullutta taantuma ei oikein näy muuta kuin ihan alkuvuosina tavallaan tuo BKT per capita ei oikeastaan kasvanut tuolla ihan alkujaksossa. No sitten toinen tämmöinen huomattava kohta on tuolla 1990-luvun lama, jolloin tuo bruttokansantuote per capita laski aika voimakkaasti. Mutta siitä kuitenkin sitten tuonne 2000-luvun alkuun mennessä kuitenkin sitten Suomen talous toipui kuitenkin, ja 2000-luvun alkuun mennessä oikeastaan oltiin jo takaisin tuolla aikaisemman trendin mukaisella kasvu-uralla. Ja 2000-luvun alussa oli aika voimakastakin kasvua, mutta sitten tuolla vuoden 2008 paikkeilla Yhdysvalloista lähteneen finanssikriisin johdosta tuli tämmöinen oikeastaan globaali talouden sekasorto, joka täällä Euroopassa sitten johti eurokriisiin tai Euroopan velkakriisiin. No, Suomessa tämä 2008 finanssikriisi johtama shokki ei ollut sinänsä kauhean suuri, mutta sitten tässä on ollut sitten kohta 15 vuoden ajan tämmöistä tavallaan yhdestä kriisistä toiseen menemistä, viimeisimpänä tietysti koronakriisi ja Venäjän hyökkäys Ukrainaan ja siitä johtunut energiakriisi. Eli jos mietitään Suomen taloutta, niin tässä viimeisen 15 vuoden aikana oikeastaan on ollut tämmöistä vähän tämmöistä sahausta ylös ja alas, mutta varsinaista tämmöistä talouskasvua ei käytännössä ole ollut. Eli tämmöisestä pitkään jatkuneesta, ei niinkään tämmöisestä tilapäisestä taantumasta tai lamasta, vaan tämmöinen pitkään jatkunut nollakasvu, siihen viitataan usein termillä stagnaatio. Ja mielestäni Suomen kohdalla tämä nyt kyllä näyttää jo tämmöiseltä, ei oikeastaan tilapäiseltä shokilta, vaan pikemminkin tämmöiseltä kasvun pysähtymiseltä. Ja tietenkin tästä syitä, mikä tähän tämmöiseen paitsi Suomessa, niin myöskin muissa länsimaissa tähän talouskasvun hiipumiseen on esitetty monia eri syitä, ja niistä myöskin edelleen käydään aika vilkasta keskustelua. No, en mene näihin syihin nyt tarkemmin, vaikka se onkin hyvin tärkeä ja ajankohtainen kysymys. Mutta otetaan seuraavaksi sitten
tarkasteluun lähemmin tämä suhdanteiden yhteys työttömyyteen. Eli tietenkin tämmöinen suhdanteesta johtuva työttömyys voi olla yksilötasolla hyvinkin suuri kriisi, ja samoin se on myöskin yhteiskunnan tasolla. Eli tässä on oppikirjasta otettu esimerkki 6 eri taloudesta. Täällä on mukana Saksa, Espanja, Japani, Yhdysvallat, Brasilia ja Malesia. Ja tänne on tehty tämmöisiä pisteparvia jokaiselle maalle. Jokainen piste kuvaa joku tietyn vuoden tilannetta. Eli täällä on vaaka-akselilla on tämä reaalisen, eli tästä inflaatiosta puhdistetun bruttokansantuotteen kasvu prosentteina. Ja pystyakselilla on tuo työttömyysasteen muutos myöskin prosenttiyksikköinä. Eli ihan näiden kuvioiden perusteella vaikuttaa, että monissa maissa, varsinkin täällä erottuu tietenkin Espanja ja Yhdysvallat, joissa on tämmöinen melko lailla selkeä negatiivinen yhteys tuon pisteparven perusteella työttömyysasteen muutoksen ja bruttokansantuotteen muutoksen välillä. No joissakin toisissa talouksissa taas tuo yhteys on vähäisempi, erityisesti Japani ja Malesia, siellä työttömyysasteen ja bruttokansantuotteen kasvun välillä ei vaikuta olevan juuri kovinkaan paljon yhteyttä. Eli selvästikin tuo talouden rakenne vaikuttaa siihen, että miten herkkä suhdanteelle tuo työllisyyskehitys tietyssä taloudessa on. No, näissä kuvioissa on myöskin tuon pisteparvien lisäksi on niin kuin esitetty myös tämmöinen regressiosuora, eli tuo tuommoinen laskeva suora noissa jokaisessa 6 kuviossa saadaan tuommoisen regressiomallin avulla. Eli se regressiomalli kuvaa tämmöistä tilastollista riippuvuutta näiden kahden muuttujan välillä. Eli me voitaisiin ajatella niin, että tuolla bruttokansantuotteen kasvulla selitetään työttömyysasteen muutosta. Ja näyttäisi siltä, että nämä kuviot on muodostettu Excelissä, ja jos teillä esimerkiksi on vastaavalla tavalla tuommoiset aikasarjat työttömyysasteen muutoksesta ja bruttokansantuotteen muutoksesta, niin Excelissä on helppo tehdä tämmöinen vastaavallainen kuvio. Eli voitte käyttää tämmöistä scatterplot, jos on englanninkielinen Excel, niin scatterplot-työkalua, kun teette tuommoisen pisteparvikuvaajan, eli suomeksi puhutaan hajontakuviosta, ja sitten klikkaamalla sitä hajontakuviota voitte lisätä sinne tuommoisen add trend line, eli se lisää sinne tuommoisen kuvioon tuommoisen regressiosuoran, joka näissäkin kuvioissa on esitetty, ja siellä Excelin optioista voitte myöskin saada sinne sen regressiosuoran yhtälön. Eli noissa kuvioissa on myöskin esitetty se regressiosuoran yhtälö ja myöskin sen regressiomallin selitysaste. Eli regressiomallissahan sitten mä oon tuossa sinisellä värillä esittänyt sen regressiomallin yleisen yhtälön. Ja sitten noissa kuvioissa on sitten tavallaan nuo vakiot alfa ja beta on sitten kurvattu niillä numeroarvoilla, joka se tiettyyn aineistoon sovitettu regressiomalli tuottaa. Eli siellä tulee nuo numeroarvot sitten sillä tavalla. Ja nyt tämmöistä regressiomallia me voidaan käyttää sitten kun arvioidaan muun muassa tämmöistä hieman teoreettisempaa, eli tämmöistä Okunin lakia. Ja se Okunin laki määritellään siten, että työttömyysasteen muutos, eli se on tuo delta U, on funktio tästä bruttokansantuotteen kasvusta. Eli meillä on jotkut kertoimet alfa ja beta, jotka sitten kuvaavat tätä muutosta. Eli tosiaan näissä edellisen kuvion näissä pisteparvissahan me voidaan ajatella niin, että me ollaan nimenomaan tätä Okunin lakia nyt sitten arvioitu empiirisesti sovittamalla sitten se
tuommoinen suora sinne yhtälöön. Eli tämä Okunin lakihan perustuu myöskin alun perinkin tämmöisiin empiirisiin havaintoihin, eli vastaavalla tavalla Okun alun perin havaitsi tämän yhteyden työttömyysasteen muutoksen ja bruttokansantuotteen kasvun välillä. Eli näyttää se siltä, että silloin kun talous kasvaa hyvin, niin silloin myöskin työttömyysaste on alhainen, ja silloin kun taloudessa on taantuma tai lama, niin sitten silloin myöskin työttömyys seuraa tästä. Eli näiden välillä on tämmöinen yhteys. Ja tässäkin Kalvola, joka on oppikirjasta otettu tämä teksti, että on empiirisesti todettu lineaarinen yhteys näiden välillä. No nyt sitten vois olla myöskin tavallaan houkuttelevaa tehdä tulkinta, että tämä työttömyysasteen muutos johtuu tuolta bruttokansantuotteen kasvusta, mutta tässä yhteydessä on myöskin hyvä sitten pikkasen syventyä tänne ekonometrian puolelle. Eli kun me käytetään tämmöistä regressiomalleja, mikä on niin kuin hyvinkin tärkeä työkalu ekonometriassa, kun tutkitaan erilaisten muuttujen yhteyttä, niin hyvin usein käytetään tämän tyyppisiä regressiomalleja. Mutta tässä on tärkeää myöskin huomata, että mikä sitten on tämmöinen syy-seuraussuhteet. Eli puhutaanko muuttujen välistä korrelaatiosta, eli tämmöisestä tilastollisesta yhteydestä, vai voidaanko myöskin sanoa, että on tämmöinen syy-seuraussuhde, eli kausaalivaikutus. Ja nyt on ehkä tässä hyvä todeta, että usein jos tehdään jonkinlaista kokeellista tutkimusta, esimerkiksi tehdään jonkinlaisia laboratoriokokeita, jossa tutkija pystyy kontrolloimaan sen selittävän muuttujan X-tasoa ja tutkimaan sitä myöten, kuinka se X vaikuttaa sinne muuttujan Y, niin tämmöisessä tutkimuksessa tietenkin tämä tämmöinen kausaalisuuden suunta on selkeä, koska tutkija kontrolloi sen X-muuttujan tasoa. Mutta hyvin usein, kun käytetään tämmöistä ei-kokeellista tutkimusasetelmaa, kuten tuossa niin kuin makrotalouden aineistossa yleensäkin, kuten edelläkin oli tuo bruttokansantuotteen muutos ja työttömyysasteen muutos, niin mehän ei voida kontrolloida sitä missään laboratoriokokeessa, vaan me voidaan toki käyttää tämmöistä regressiomallia olettaa, että me tunnetaan tämä syy-seuraussuhteen muutos, mutta välttämättä se oletus ei pidäkään paikkaansa. Eli tämmöisessä ei-kokeellisessa tutkimuksessa on tärkeää myös huomata, että tällä voi olla tämmöinen käänteinen kausaliteetti. Eli sen sijaan, että X:stä seuraisi Y, niin voikin olla niin, että Y:n muutos todellisuudessa aiheuttaa sen X:n muutoksen. No sen lisäksi tämmöisessä ei-kokeellisessa tutkimuksessa voi myöskin olla tämmöinen niin sanottu näennäinen korrelaatio. Eli saattaa olla, että X ja Y ovat yhteydessä, mutta ne ovat yhteydessä jonkun kolmannen muuttujan Z, eli saattavat Z:n välityksellä. Saattaa olla joku ulkoinen tekijä Z, joka ei ole mukana mallissa, ja ne molemmat X ja Y ovat seurauksia siitä muuttujasta Z, joten saattaisi vaikuttaa, että näiden kahden muuttujan välillä on jonkunlainen syy-seuraussuhde tai yhteys, mutta todellisuudessa voi olla, että näin ei olekaan, vaan se tekijä Z, jota mallissa ei huomioitu, aiheuttaa sekä X:n että Y:n. Tästä näennäisestä korrelaatiosta sellainen klassinen esimerkki on esimerkiksi jäätelön kulutuksen ja hukkumiskuolemien välinen yhteys. Eli jos me otettaisiin jonkinlainen aikasarja siitä, että miten esimerkiksi päivätasolla tai viikkotasolla on jäätelön kulutus, ja sitten kuinka paljon sitten ihmisiä kuolee hukkumisonnettomuuksissa, niin saattaisi vaikuttaa, että siellä
on tilastollisesti merkitsevä yhteys ja saattaisi vaikuttaa jopa, että joku voisi tehdä jopa johtopäätöksen, että jäätelön syönti aiheuttaa hukkumisia. Mutta ehkä todellisuudessa voikin olla niin, että tämmöinen on myöskin tämmöinen ulkoinen tekijä, ja joka voisi olla esimerkiksi lämpötila. Ja tuntuisi luontevalta, että mitä lämpimämpi sää, niin sitä enemmän ihmiset syö jäätelöä, mutta myöskin sitä enemmän he hakeutuvat sitten vesistöjen ääreen ja sitä myöten, mitä enemmän ihmisiä liikkuu vesillä, niin sitä enemmän myöskin tapahtuu hukkumisonnettomuuksia. Eli tämmöisissä varsinkin ei-kokeellisissa asetelmissa on hyvä olla hyvin varovainen tämmöisten käänteisen kausaliteetin ja näennäisen korrelaation suhteen. Eli tämmöinen tilastollinen yhteys kahden muuttujan välillä, varsinkin jos puhutaan aikasarjoista, niin ei välttämättä tarkoita sitä, että niiden kahden tarkasteltavan muuttujan välillä olisi todellisuudessa välttämättä minkäänlaista yhteyttä. Tämän takia taloustieteessä onkin sitten viime vuosikymmeninä ryhdytty käyttämään paljon enemmän tämmöisiä kokeellisia tutkimusasetelmia ja varsinkin tämmöiset näennäiskokeelliset lähestymistavat ovat tulleet paljon suositummaksi. Eli vaikka tämmöisiä laboratoriokokeita on edelleen taloustieteessä kohtalaisen hankalaa järjestää, niin pyritään tekemään tämmöisiä tai löytämään usein tämmöisiä luonnollisia koeasetelmia tai käyttämään instrumenttimuuttuja tai tämmöisiä muun muassa epäjatkuvuusregressioita. Ja tästäkin oppikirjassa on aika paljonkin esimerkkejä, miten tämmöisiä kokeellisia tai näennäiskokeellisia lähestymistapoja on viime aikoina alettu hyödyntää entistä enemmän. Ja tämä muutos, mitä on tapahtunut ihan viime vuosikymmeninä, on ollut niin merkittävä, että puhutaan taloustieteestä jopa tämmöisestä uskottavuusvallankumouksesta. Ja siihen liittyy monia muitakin tekijöitä kuin tämä tämmöinen kokeellisen tai näennäiskokeelliset tutkimusasetelmat. Myös muun muassa se, että tulosten replikoitavuuteen on alettu kiinnittää enemmän huomiota. Esimerkiksi siten, että nykyisin käytetty tutkimusaineistot pyritään julkaisemaan avoimesti, jotta myös toiset tutkijat pystyvät toistamaan ne tutkimustulokset ja sitä myöten varmistumaan, että siellä ei ole tehty mitään semmoista tavallaan tarkoitushakuista, esimerkiksi tämmöistä niin sanottua p-hakkerointia. Eli tässä suhteessa tämmöinen taloustieteen empiirinen tutkimus on edennyt hyvin, hyvin suurin harppauksin tässä viime vuosina, ja myöskin oppikirjassa sitä ihan oikein on korostettu. Mutta silti esimerkiksi kerron tästä nyt ihan sen vuoksi, että esimerkiksi tämä suhdanteiden ja työttömyyden yhteys edelleenkin lepää enemmänkin tämmöisen korrelaation kuin varsinaisesti tämmöisen kausaliteettiin perustuvan syy-seuraussuhteen perusteella. Eli edelleenkin täällä on myöskin paljon vielä työsarkaa jäljellä, että tämmöinen empiirinen perusta saadaan vahvemmalle pohjalle. Usein tietysti tämmöisissä makrotason empiirisissä tarkasteluissa on myöskin niin, että tämmöiseen niin kuin tilastolliseen riippuvuuteen sen sijaan, että puhuttaisiin syy-seuraussuhteesta, niin joudutaan edelleenkin turvautumaan. Hyvä. Eli tuossa viidennessä ja viimeisessä videossa sitten puhutaan hieman tarkemmin säästämisestä ja velanotosta ja erityisesti pankkien roolista taloudessa.